Katsotaan minkälaisella aloituskuvuilla Kady sitten tästä lähtee. Lähdetään tämmöisellä eurooppalaisella aloituksella. Päätyrajasta yli. Ja Sergei Korsunen lempipaikka ja siellä herättää kyllä vain! Lempipaikaltaan ja jälleen kerran vasen jalka heilahtaa ja siellä on alapömpelissä aivan millin tarkka veto. Ja Markus Rautiainen pallosaristi ja Radin ahdistelee siinä voimakkaasti. Tarkko Savala laittaa sinne Jeke Keskiselle, mutta Jani Korpela aavistaa tuon hyviä läteet tulemaan keskeltä ja syöttää siinä Christian Radille aivan vapaaseen paikkaan ja 2-0. Hirviöluolassa Kady kiittää ja aivan loistavasti pelattu Jani Korpelalla. Siinä hän aavistaa tuon tilanteen ja jatketaan Kampuksen Dynamon sivuraja potkulla. Ja hyvin syvyyteen sitten löytää siitä Jani Korpela ja siitä laittaa keskeltä Christian Radin suoraan juoksusta ja tuossa jäi sitten Josepan nelikon täysin seisomaan ja Mikko Kytölä syöttää takaisin alas Radinille. Radin jäljellä pallossa nyt olisi siellä Korpela hyvin vapaana ja sinnehän se syöttö tulee. Siinä unohtui nyt valitettavasti Josepan pelaajilta täysin sitten Jani Korpela sinne maalin eteen ja hän pääsee sitten tuolla takavasarallaan laittamaan helposti sinne pömpeliin. Alalehterit siis täynnä ja täällä yläkerrassakin mukavasti on miehitettynä paikkoja. Keski-Suomen derby erittäin mainiosti laittaa sitten Jani Korpelalle. Sergei Korsunov siinä juoksuu ja Jani Korpela namuttelee ja hassuttelee siinä koko Josepan puolustuksen niin sanotusti kebab-kioskille ja kahvilan taakse ja syöttää alaspäin Christian Radinille. Jani Korpela mainiosti siinä Korsunoville ja takaisin Radinille ja Radin! Christian Radin siinä laittaa sitten maata pitkin kuten oppikirjassa pitää ollakin ja näin. Aivan loistava syöttö jälleen kerran Sergei Korsunoville. Pieniä pumppuja ja sivuttaisliikkeitä sitten ja niillä haetaan sitä mukavaa tilaa ja syöttöpaikkoja, joilla päästään pitämään sitten palloa omalla joukkueelle. Tero Intala pääsee vielä vetämään siinä, mutta tultakin kuumempi Aake Partio jälleen pelastuspuuhissa siellä ja näin on taputeltu tämä ottelu tänään keskiviikkona Kampuksen Dynamon ja Joutsan seudun Pallon välillä. Tässä ei nyt ollut sitten voittajasta kylläkään kahta sanaa, vaan Kampuksen Dynamo hallitsi sitten täysin isännän nelkein tätä ottelua ja 6-0 taputellaan tänään lukemat.